tulee hirveästi niinku tosi useasti täällä Taipasaarella, niin käytyy paistaa makkarat tai kahvit jossakin läheisellä paikalla. Useasti jossakin vaikka yli riutalaavulla. Tänään Sarviniemi vuoras. Ja hanke kantaa nyt ihan hyvin. Tää jäätytään tähän näin. Sitten täällä on kaikki kiviä nyt tänne väliin ja sit tuot näkyy vähän se sieltä rantaa, mut ollaan nyt Sarviniemessä ja tää on tänään tämmöstä. Eile vajaa 50 ja tänään no 35 kilsaa nyt, että tänään oli sen verran nihkeä keli hiihelle tuolle. Ei tullut paljon hiihelty, mutta nyt on tänne tavallekaan semmonen 2500 kilsaa jo.